Tervepä terve, Loksu tässä. Ja tällä kertaa ollaankin vähän erilaisessa maisemissa. Ollaan Kankaisten marjatilalla mansikoita poimimassa. Ja tämän päivän pikavinkki onkin sitten tarkoitettu niille, jotka eivät ole niin hirveästi mansikoita aikaisemmin poimineet. Elikkä kun sä tulet tänne marjatilalle, niin täällä on tällaisia pitkiä kaistaleita ja sut ohjataan jonnekin niistä. Ja siellä on sellainen merkki, mistä eteenpäin sun tulee molemmilta puolilta nätisti järjestyksessä poimia niitä marjoja. No, tänään täällä nyt on hyvin erilaisia mansikoita. Täällä on ihan tällaisia raakoja, ihan keltaisia vielä, niihin ei kosketa tietenkään. Annetaan niiden rauhassa kasvaa. Ja sitten taas on tällaisia jo hyvin kypsyneitä mansikoita, mitkä voi sitten poimia itse talteen. Jos ne on vielä osittain raakoja, niin kuin täällä muutamatkin on, että toinen puoli näyttää jo hämävästi siltä, että se on valmis. Ja sitten taas toinen puoli onkin ihan vaalea, niin niihinkään ei tietenkään kosketa ollenkaan, vaan annetaan niiden olla. Mutta jos täällä sitten niin tulee vastaan sellaisia, että ne on ihan homeessa, niin ne täytyy tietenkin poimia sieltä kokonaan pois ja heittää sivuun, ettei ne pilaa siitä ympäriltä niitä kaikkia muita mansikoita sitten, mikä olisi tosi sääli. Ja sitten jos täällä on jotain sellaisiakin mansikoita, mitkä on ihan ötököiden syömiä, niin ei niitäkään kukaan halua, niin nekin voi nyppiä pois sieltä sitten. Joo, sitten tällainen vinkki, että jos siis meinaat pakastaa, tiedät, että on menossa pakkaseen mansikat, niin niistä kannattaa sitten ottaa suosiolla nämä karat pois. Niin ne voi sitten vaan laittaa suoraan pussiin ja vähän sokeria perään ja pakastaa, niin se menee sillä. Mutta jos taas tiedät, että ne ei nyt ole ihan heti menossa pakkaseen tai meinaat kaveriporukalla vaikka herkutella tai käyttää johonkin muuhun, niin silloin nämä karat kannattaa jättää siihen vielä, niin ne pysyy hyvänä paljon pitempään. Et sitten kun ne karat on ottanut pois, niin ne pehmittyy siitä sitten vähän nopeammin. Sitten ne pitäisi syödä sitten. Että näin. Ja täältä löytyikin sitten hyvä esimerkki tällaisesta homeisesta, että näitä vaattele, älä syö missään nimessä, heitä pois. Näin. Ja sitten lopussa kun on kerätty mansikat, niin sieltä haetaan sitten se merkki ja siirretään se siihen kohtaan, mihin on jääty, niin että seuraavat keräjät voi sitten jatkaa siitä eteenpäin. Ja jos mansikoiden kanssa kykkiminen tuottaa hirveästi tuskaa ja tekee mieli jotain muuta, niin ei hätää. Sitten meillä on tää toinen ergonominen vaihtoehto, nimittäin vadelmat, jotka kasvaa tällaisissa kivoissa pensaissa ja niiden kanssa ei tarvitse kykkiä, vaan sä voit poimia niitä ihan seisten. Ja vadelmissa täytyy olla aika lailla varovainen. Niitä ei saa mennä ihan miten sattuu repimään, vaan niitä täytyy ottaa hyvin hellä varoen. Tässä nyt on esimerkkejä ihan tällaisesta raoista vadelmista, ne jätetään rauhaan. Tääkin on vielä tällainen vaaleahko, ei ole vielä valmis. Mutta sitten, mistä sen sitten tietää, kun täälläkin on tällaisia ihan selkeästi punaisia, niin tääkin näyttää jo siltä, että se voisi lähteä siitä irti, mutta kun sitä yrittää vetää, niin eihän se siitä irtoa. Eli silloin kun se vadelma on täysin kypsä, niin se lähtee irti ihan kevyesti vetämällä. Ja maistuu silloin hyvältä. Kyllähän ne, vaikka ne ei olisi ihan täysin valmiita, niin kyllähän ne lähtee. Mutta niissä se maku ei ole vielä ihan täysin valmis, että ne on vähän sellaisia niin mauttomampia. Kun taas sitten tällainen ihan valmis kypsä, niin se on mehukkaampi ja maukkaampi. Että maussa huomaa myös ihan selkeän eron. Mutta tosiaan kun sä poimit näitä, niin kannattaa ottaa vaikka ihan toisella kädellä kiinni siitä ja sitten varovasti vetää. Kokeile, että lähteekö se, ja kun se lähtee antaa periksi, niin tietää, että se lähtee ihan kevyesti. Näin. Että ei revitä, vaan ihan hyvin hellä varoin
vedetään, testataan, että lähteekö se ja vedetään. Näin. Tällaisia kesäisiä vinkkejä tällä kertaa. Katsotaan mitä seuraavalla kerralla keksitään. Se on moro!